Tänään kun olin shoppailemassa, niin satuin törmäämään näihin. Ja nämä on jo uutta aaltoa näistä pusseista. Näitä edellinen aalto, niin niissä oli tämmönen pussi. Ja nyt on sitten tämmönen. Ja mulla jäi näistä puuttumaan vaikka kuinka paljon näitä. Mutta ainakin mä sain sen, minkä mä eniten niistä halusin. Eli ton. Mutta anyway, niin mä ostin näitä pusseja. Ja mä ostin niitä 3. Ja täältä ensimmäisestä tulee tämmönen koira. Ja sitten täältä toisesta tulee kissa. Ja viimeisestä tulee koira. Eli tämmöset tuli noista mun yllätyspussista tää kertaa, eli 2 koiraa ja 1 kissa.